On se sitten meille varmaan. Joo. Ei että, no. Kuittaa tähän näin. Joo. Kiitos vaan. No kiitos paljon. Terve. Palataan astialle. Okei, no. Mitä me nyt tolle kassille tai säkille tehdään? Haluatteko te nähdä mitä siellä on? Kai me sit katsotaan mitä siellä on. Jos te olisitte... Niin, sitten me ehkä sen kattoo. Kuinka tässä? Oi Anni! Miten sä oot sinne joutunut? Mitä sä siellä teet? Mä haluaisin tietää mitä täällä on. Että Rosa, nyt sun pitäis kyllä opetella vähän miten lauletaan kuorossa. Et sä voi kesken kaiken vaan lähteä aina. No mitä siellä on? Täällä on tämmösiä karkkeja. Ne olisi tosi hyviä. Onko se mennyt syömään jotain karkkeja? Onko se varma, että ne oli sulle edes? Olin. No mitä me tehdään niille, kun niitä on noin paljon? Näitä on ihan hirveästi. Mitä me näille tehdään? Mä voin syödä ne. No Riikka, annetaanko me Rosan syödä noin paljon? Ei todellakaan. Sulle tulee ihan reikäiset hampaat. Annetaan kaikille täällä olijoille. Joo, mieluummin me tehdään niin. Sä et niitä ainakaan saa kaikki syödä. Mut tehdäänkö silleen, että lauletaan ensin ne meidän viimeiset laulut ja sitten kaikki saa tulla täältä? Joo. Meepä nyt takas sinne kuoroon, niin saadaan tämä konsertti joskus. Nyt tulee se taivaallinen tuli ja saatte tehdä ne taputukset meidän mukana. Jos